Yes. Mulla on ollut oli ihan muita ajatuksia, mitä mä tänään jakasin mutta niin sitten teille, mutta sitten kun mä vielä kuitenkin pysähyin, vaikka rukouksessa olin toki ollut, mutta vielä pysähyin Herran eteen, että Herra, mitä sä haluat, että tänään puhutaan, niin hän antoi yllättäen semmoisen, mä rukoilin sinne kielillä ja rupesi tulee siitä ihan selkeä sanoma ja näky tälle päivälle ja mä siitä sitten olen sen pukenut jonkinlaiseksi saarnaksi ja jaan sen teille. Ja mutta se, että me eletään tosi mielenkiintoista aikaa. Laitatko sä Atte tuolta sen Pohjola tulessa kuvan? Tämä on näky, minkä Jumala antoi mulle vuonna 2016 yhdessä rukouskokouksessa. Rukoiltiin siinä ja yksi Jumala näytti hyvin selvästi tämän näyn, kuinka Suomi, Ruotsi, Norja, Eesti ja sitten Suomi vanhojen rajojen osalta oli aivan tulessa Jeesukselle. Eli että niin kuin herätyksen tuli paloi kaikkialla Jeesukselle. Ja nyt on Herra puhunut paljon siitä, että tämä vuosi on vuosi, jolloin alkaa tapahtumaan. On sadon sisääntulon vuosi. Ja on innostavaa nähdä, mitä kun Herra puhuu, hän jatkuvasti näyttää näkyä herätyksestä ja taas viime yönä näin unta herätyksestä ja näin. Mutta se herätys, jotta se voi niin kuin toteutua täysimääräisenä, niin se vaatii meistä jokaista. Mä en tiedä, kuinka moni on oikeasti pohtinut herätystä, kuinka moni on miettinyt, mitä se oikeasti on. Se nimittäin ei ole vaan sitä, että me vaan mennään kokoukseen ottamaan vastaan, vaan se on työtä. Se on todella työtä, koska silloin herätys tarkoittaa sitä, että sato tulee sisään, sielut tulee synnin tuntoon ja pelastukseen. Niitä tarvitsee lähteä opetuslapseuttaan, niiden rinnalla täytyy kävellä, ne tarvitsee eheytymistä, ne tarvitsee tukea, ne tarvitsee vapautumista, rohkaisua, Jumalan sanan niin kun, ja rukouksen sisäänpääsy. Siellä on paljon asioita ja mä uskon, että niin kuin jokainen, joka sanoo Herralle kyllä, että mä oon valmis kääriä hihat, mä oon valmis näkeä sen vaivan, niin saa nähdä sen herätyksen, saa olla siinä mukana. Ja tämän päivän niin kuin sanan otsikkona on, että ota paikkasi Jumalan valtakunnassa. Ja tosiaan kun mä kysyin Herralta, että mitä hän haluaa, että tänään saarnataan, ja hän antoi sen profetian, niin hän toi näyn niin kuin purjeveneestä ja kuinka purjeveneessä toimitaan. Ja nyt täytyy ihan ensin tunnustaa, että mä en ole koskaan purjehtinut. Eli siis mähän rakastan vesilläoloa, mä rakastan merta yli kaiken. Mä oon koko elämäni rakastanut merta ja veneitä. Se on ihan näin. Mutta matkaveneet ja jahdit on se mun juttu. Et purjeveneet ei ole se mun juttu, mutta meillä on täällä kyllä sit purjehtijakin paikalla. Ja olen tarkistanut sitten, että kerron oikein täällä asioita, kun puhun purjeveneestä. Ja se, mikä on ollut ihana, on se, että nyt tätä seurakuntaistutusta tehdessä, niin kun Jumala puhuu tästä seurakunnasta, niin hän yleensä näyttää niin kuin tämän seurakunnan niin kuin joko tämmöisenä justiin niin kuin semmoisen jahtityyppisenä, erikokoisena tai pienempänä, isompana, riippuen mistä asiasta on milloinkakin kyse. Näin. Eli ne upeat veneet aina on symboloinut tätä seurakuntaa, koska nehän, niin kuin, siitähän siinä on kyse, että niin kuin laiva on se pelastusvene sieltä merestä. Meri kuvaa kansoja. Joo. Mutta nyt tosiaan Herra puhuu purjeveneestä, koska sen ominaisuudet sopii hyvin tämän päivän aiheeseen ja siihen sisältöön, josta hän tänään haluaa meidän niin kuin saavan otetta. Ja sitten toinen, mitä mä uskon, on se, että purjevene on teemana myös siksi, että meidän on seurakuntana nyt aika nostaa purjeet ja lisätä vauhtia. Koska siitä Herra on puhunut, että pääsiäinen tänä vuonna oli ikään kuin taitekohta siihen, mihin ollaan niin kuin menossa.
Ja se me on nähty ja koettu voimakkaasti hengessä. No sitten tietysti, jos Herra haluaa mun puhuvan purjeveneestä, niin mun piti vähän tutustua tuotteeseen enemmän sit niinku siellä työskentelystä ja onneksi on ChatGPT ja kyllä se taisi ihan suht oikein antaa tällä kertaa. Siihen ei suoraan voi aina uskoa, mutta mä tarkistin tiedot purjehtijalta, niin ollaan totuudessa, kun puhutaan purjeveneestä. Eli jos me katsotaan purjevenettä, niin kun purjevene lähtee merelle, niin sehän tarvii useita henkilöitä erilaisiin tehtäviin. Mä luen tästä muutamat, mitä ChatGPT listasi purjehtamiseen tarvittavia tehtäviä. Siellä on muun muassa kippari tai ruorimies, ja hänen vastuu on veneen turvallisuus, navigointi ja kokonaisvaltainen johtaminen. Ja tehtävänä on ohjata venettä ja päättää purjehdussuunnasta. Sitten sieltä löytyy isopurjeen trimmaaja, jonka tehtävä on säätää isopurjeen skuuttia, eli sitä köyttä, ja puomin asentoa tuulen mukaan. Ja tämä on hyvin keskeinen tehtävä veneen vauhdin ja kallistuskulmien hallinnassa, ja hän toimii usein myös taktikkona. Sitten sieltä löytyy keulapurjeen trimmaaja, ja hänen tehtävä on hoitaa keulapurje ja vapauttaa sen niin kuin se veneen kääntötilanteessa juuri oikeaan aikaan ja säätää se oikealle tiukkuudelle optimaalista vauhtia varten. Sitten siellä on niin sanottu pitkä mies, eli tämmöinen kannella työskentelevä, jonka tehtävänä on hoitaa maston juuressa olevia köysiä, eli nostimet ja reiviköydet. Ja hän sitten hallitsee purjeiden nostot ja laskut sekä ohjaa köysien reitit. Ja sieltä löytyy myös navigoija tai tähystäjä, ja hänen tehtävä on tarkkailla reittejä, syvyyksiä ja muita aluksia, ja hän vastaa kartanluvusta ja GPS-laitteista. Ja jos katsotaan yleisesti niin kuin miehistön tehtäviä purjehtiessa, niin siellä on siis purjeiden käsittelyt, nostolasku, pakkaaminen, kallistuksen hallinta ja miehistö siirtyy tarvittaessa laidalle pitääkseen veneen suorassa ja sitten kaikki nämä purjehdussuunnan muuttamiset, jolloin köydet irrotetaan ja kiristetään nopeasti vastakkaisilta puolilta ja näin. Tässä nyt joitakin tehtäviä riippuen veneen koosta sitten. Ja nyt tässä näyssä tai profetiassa, jonka Herra mulle antoi, kun mä aloin rukoilemaan tämän Jumalan palveluksen puolesta, niin hän tosiaan näytti sen purjeveneen, joka lähti liikkeelle. Hän alkoi puhumaan niin, että kun purjevene lähtee satamasta merelle, niin sillä tulee ensinnäkin olla päämäärä, mihin se on matkalla. Ja jokaisen miehistön jäsenen on otettava oma paikkansa veneessä ja jokaisen tulee sitoutua olemaan siinä tehtävässä uskollisesti paikallaan palvelemassa. Ja sitä tulee koko ajan ohjata kohti sitä määränpäätä. Koska jos näin ei tapahdu, vaan kapteeni ja muu miehistö astuu sinne veneeseen, nostaa purjeet ja sitten kapteeni ja muu miehistö ei ota paikkaansa, vaan he tekee kuka mitäkin haluaa ja antaa veneen mennä sitten tuulen mukaan, niin silloin se vene ei pääse menemään sinne, minne se vene on menossa, vaan sehän menee kaikkien tuulien heiteltävänä, mihin sattuu sen mukaan, mistä kulloinkin tuulee. Ja sitten kovalla tuulella se vene kallistelee miten sattuu ja siinä tulee vaaratilanteita ja pahimmillaan miehistö voi lentää yli laidan. Mutta jos kapteeni on paikallaan siellä ruorin takana, ohjaten venettä päämäärätietoisesti oikeaan suuntaan kohti sitä kiintopistettä, sitä näkyä, mihin vene on menossa, ja jokainen miehistön jäsen on paikalla omassa tehtävässään, niin silloin riippumatta mistä suunnasta tuulee, niin vene ei ole kaikkien tuulien heiteltävänä, eli mikään tuuli ei pääse kääntämään sitä muuhun suuntaan, vaan se menee tuulista riippumatta suoraan siinä kurssissa turvallisesti perille siihen päämäärään. Tai sitten jos ajatellaan, että vene on lähdössä satamasta ja siinä lähdön aikaa joku tulee miehistöjäsenestä, milloin huvittaa, toinen vähän naapuriveneeseen, toinen vähän tonne ja näin, mutta ei olla paikalla ajallaan tulossa sitoutuu niihin omiin tehtäviin aikatauluihin, niin venehän ei voi lähteä edes rannasta liikkeelle silloin, vaan se joutuu odottaa niitä, että poissaolijat tulee paikalleen. No me tiedetään, että semmoinen miehistö menee aika nopeasti vaihtoon, että päästään aikataulussa menemään. Eli hyvin etenevässä veneessä miehistö tekee yhteistyötä samaan suuntaan. Ja jokainen miehistön jäsen ottaa sen oman paikkaansa ja palvelee veneessä niissä tehtävissä kukin niin kuin omien tehtäviensä ja oman taitonsa mukaisesti.
Ja silloin se toimii ja se menee harmoniassa eteenpäin. Ja sitten me tiedetään, että pitkillä matkoilla näiden kaikkien lisäksi, mitä mä luettelin, tarvitaan kokit ja siivoojat ja koneen kunnossa huolehtilat ja niin edespäin. Eli me nähdään, että turvalliseen ja onnistumiseen, purjehtimiseen tarvitaan monenlaisia ihmisiä, monenlaisia tehtäviä. Me ymmärretään, että se on yhteistyötä. Eli yksi ihminen ei kykene kaikkia tekemään, vaan kaikkia tarvitaan. Ja se sama on Jumalan seurakunnassa ja hänen valtakuntansa eteenpäin menossa. Jos me katsotaan Raamattua, niin Raamatussahan Jumalan seurakuntaa kun kuvataan Kristuksen morsiammena, ja Paavali kirjoittaa täällä Korinton seurakunnalle, paikallisseurakunnalle sen toiminnasta verraten sitä ihmisruumiiksi. Ja mennään tuonne 1. korintolaiskirje 12. lukuun, ja mä luen sieltä mä ensin meinasin, että mä lukisin koko luvun, ja mun oikeastaan tekisi mieli sen lukea, ja niin mä taidan tehdä. Siinä me nähdään, että vaikka on yksi Kristusruumis, tässä tapauksessa niin kuin yksi paikallisseurakunta, niin jokaiselle ruumiin jäsenelle on tärkeä tehtävä, jotta se voi toimia terveesti ja tasapainoisesti. Täällä sanotaan, että ensin Paavali puhuu, mä itse asiassa referoin tämän alun, hän puhuu hengellisistä lahjoista, kuinka on erilaisia armolahjoja, on erilaisia seurakuntaviroja, virkoja, on erilaisia voimavaikutuksia, mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Eli kun yksi saa hengen ilmoituksen, niin se tulee yhteiseksi hyödyksi, koko seurakunnan hyväksi. Ja sitten täältä jakeesta 12 mä luen luvun loppuun. Sillä niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin. Sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Sillä eihän ruumiskaan ole yksi jäsen, vaan niitä on siinä monta. Jos jalka sanoisi, koska en ole käsi, en kuulu ruumiiseen, niin ei se silti olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos korva sanoisi, koska en ole silmä, en kuulu ruumiiseen, niin ei se silti olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos koko ruumis olisi silmänä, missä silloin olisi kuulo? Jos taas kokonaan kuulona, missä silloin haisti? Mutta nyt Jumala on asettanut jäsenet itse kunkin niistä ruumiiseen, niin kuin hän on tahtonut. Vaan jos ne kaikki olisivat yhtenä jäsenenä, missä sitten ruumis olisi? Mutta nyt onkin monta jäsentä ja ainoastaan yksi ruumis. Silmä ei saata sanoa kädelle, en tarvitse sinua, eikä myöskään pää jaloille, en tarvitse teitä. Päinvastoin ne ruumiin jäsenet, jotka näyttävät olevan heikompia, ovat välttämättömiä. Ja ne ruumiin jäsenet, jotka meistä on vähemmän kunniakkaita, me verhoamme sitäkin kunniallisemmin. Ja niitä, joita häpeämme, me sitä häveliämmin peitämme. Mutta ne, joita emme häpeä, eivät sitä tarvitse. Mutta Jumala on liittänyt ruumiin yhteen niin, että hän antoi halvempiarvoiselle suuremman kunnian, ettei ruumissa olisi eri puraisuutta, vaan että jäsenet pitäisivät yhtäläistä huolta toinen toisestaan. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Tai jos jollekulle jäsenelle annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Mutta te olette Kristuksen ruumis ja kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Niinpä Jumala asetti seurakuntaan ensiksi muutamia apostoleiksi, toisia profeetoiksi, kolmansia opettajiksi. Sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja parantaa tauteja, avustaa, hallita, puhua eri kielillä. Eivät suinkaan kaikki ole apostoleja, eivät kaikki profeettoja, eivät kaikki opettajia, eivätkä kaikki tee voimallisia tekoja. Eihän kaikilla ole parantamisen armolahjoja, eiväthän kaikki puhu kielellä, eikä kaikki kykene niitä selittämään. Pyrkikää osallisiksi parhaimmista armolahjoista ja vielä minä osoitan teille tien, verrattoman tien. Eli tästä me nähdään, kuinka Jumala on säätänyt, että me tarvitsemme toinen toisiamme. Kukaan ei pärjää yksin. Se on hauska silloin, kun Eeva on esimerkiksi paikalla tai joku muu, jolla on vahva kielten selittämisen armolahja, niin Jumala hyvin harvoin antaa minulle selitystä itselleni. Mutta jos mä oon yksinäisyydessä ja nousee sanoma, niin silloin hän antaa mulle sen selityksen, jos mä sen tarvitsen. Mutta sitten ei taas tule, koska hän haluaa näyttää sen, että me emme pärjää yksin, vaan me tarvitsemme toisiamme. Eli Raamattu sanoo, että henki jakaa lahjoja kullekin niin kuin tahtoo. Ja sen mukaan, missä me kulloinkin ollaan, mitä me tehdään, mihin tarvitaan.
Tämä nyt oli vain yksi esimerkki, mutta että, joo, tämä kielet ja kielten selittäminen. Eli ihan samalla tavalla kuin tuossa purjeveneessä, niin koko miehistön tuli olla sitoutunut olla tekee sitä työtä omalla paikallaan ja omissa tehtävissään, niin samalla tavalla jokaisen meidän niin kuin, sitoutuminen omalle paikalleen palvelemaan Jumalaa Kristusruumissa on Jumalan seurakunnassa tosi tärkeää. Ja on tärkeää, että me pidetään seurakuntana yhdessä se sama suunta ja päämäärä ja keskitytään tekemään sitä tehtävää yhdessä kukin lahjoissaan. Jos me niin kuin mietitään, jos me katsotaan, mä otan nyt itseni tässä esimerkiksi, eli nyt kun mulla kaikki kehon osat toimii ja haluaa niin kuin yhteistyössä tehdä, mä pystyn kävellä helposti, mä pystyn tarttua moniin tavaroihin tästä helposti, ottaa niitä käsiin ja näin. Mutta sitten jos mun vaikka toinen jalka sanoisi, että mä en nyt haluakaan enää kävellä, niin se tarkoittaa sitä, että mä joutuisin hyppiä yhdellä jalalla. Että ymmärrätte, miten raskasta se olisi, ja lopulta tämä yksi jalka väsyisi ja sairastuisi, ja se sitten ei käveltäisi ollenkaan. Mun mielestä se on että kyllä Jumalan viisautta on tuoda Raamattuun esikuvaksi tai tämmöiseksi mielikuvaksi ihmisruumis siitä, miten Kristusruumiin tulee toimia. Me tarvitaan toinen toistamme. Me tarvitaan sydäntä, joka sykkii meille verta ja elämää. Me tarvitaan molempia silmiä nähdäksemme. Me tiedetään, että jos toinen silmä ei näe, niin se on rajallisempaa. Me tiedetään, jos toinen korva kuulee huonommin, me kuullaan huonommin ja niin edespäin. Me tarvitaan jokaista kehon osaa, jotta toimitaan hyvin ja terveesti ja eletään hyvin, niin samalla tavalla Jumalan seurakuntaa. Ja silloin, kun me kaikki palvellaan uskollisesti ja ilolla siinä ja antautuneena omalla paikalla, mä tykkäsin tuosta laulusta, että Joel ei tiennyt, mitä mä puhun, eikö Eeva tiennyt tuossa selittäessä, mitä mä tuun puhumaan. Että on ollut kiva nähdä, miten kaikki menee linjassa, niin otit tuon laulun tuossa lopussa siitä antautumisesta. Eli kun me ollaan antautuneena Jumalalle ja kukin palvellaan ilolla ja uskollisesti paikalla, niin silloin kukaan ei väsy, ei tule hämmennyksiä, vaan Jumalan valtakunta menee eteenpäin. Ja silloin siinä on ilo kaikilla, rauha ja yhteys säilyy elämässä, niin kuin jokaisen elämässä ja palvelemisessa. Ja me saadaan kasvaa Jumalan tuntemisessa ja hedelmää tuottaen. Ja samalla tavalla kun tuossa veneessä on kapteeni, joka niin kuin johtaa sitä sinne oikeaan suuntaan, niin Jumala antaa meille hengelliset paimenet, pastorit ja johtajat tosi täsmästi, koska hän tietää, mitä me tarvitaan, jotta se suunnitelma ja se kutsu, minkä Jumala on meidän elämään laittanut, että se voi toteutua itse kunkin elämässä. Eli tuossa veneessä se kapteeni kuvaa nyt tähän puheeseen sitä seurakunnan johtajaa ja pastoria, joka luotsaa sitä sit oikeaan suuntaan. Eli Jumalan antamat hengelliset johtajat on meille suojaksi ja hengelliseksi suojaksi ja kasvuksi. Mulla on yksi nuori nainen, jonka tämmöisenä hengellisenä mentorina mä oon. Ja hän on rukoillut itselleen puolisoa ja hän sitten tutustui semmoiseen nuoreen, oikein hyvän oloiseen nuoreen uskovaan mieheen. Ja he alkoi sitten vähän tapailemaan silloin tällä vähän tutustumaan toisiinsa sillä ajatuksella, että olisiko tämä nyt se Jumalan matchi toinen toisilleen. Kun sitten ilmeni, että heillä ei ollutkaan sama kutsu, vaikka kaikki vaikutti tosi hyvältä muuten, mutta heillä ei ollut sama kutsu, niin he totesivat, että he lähtee eri suuntiin. Se oli viisautta. Ja tällä nuorella naisella oli rauha siinä asiassa ja hän oli tehnyt sen päätöksensä rukoillen ja Herran tahtoa etsien. Mutta hänen rauha loppui siihen, kun hän alkoi jälkeenpäin sit kuuntelemaan vähän sieltä ja vähän tuolta neuvoja vuoroin oikealta ja vuoroin vasemmalta eri henkilöiltä. Ja Pyhä Henki alkoi puhumaan mun sydämelle, vaikka mä en vielä tiennyt, että tämmöinen muutos oli tapahtunut. Hänen elämässään semmoinen levottomuus oli tullut, kun hän oli ruvennut, ihmiset oli alkanut neuvoa häntä vähän sieltä ja täältä, että teitkö hän oikein valinnan, kun et nyt sitten kuitenkaan ottanut tämmöistä hyvää nuorta miestä. Mutta Pyhä Henki alkoi puhumaan mulle, että kaikki ei ole hyvin, että ota yhteys siihen. Ja mä en silloin heti kerennyt ottaa hänen yhteyttä, mutta mä totta kai aloin rukoilemaan, että Jumala mikä hätänä ja auta ja anna viisautta ja näin. Niin hän kerkesi jo sitten heittää mulle tietoa asiasta
mitä oli tapahtunut ja kuinka hän oli myös rauhapäätöksessä ja kuinka hän oli kovassa hämmennyksessä. No mä sitten tietysti otin hänen heti saman tien yhteyden ja mä julistin hänelle sanan totuutta. Mä katkoin kaikki ne sanat ja neuvot hänen ympäriltään ja kaikki äänet, mitkä oli saanut hänet siihen hämmennykseen. Ja mun ei tarvinnut edes sanoa, mikä on hänen valintansa, mä vaan kaikki niin kuin julistin sanan totuuden hänen elämän ylle. Niin se rukouksen jälkeen hän tunnisti jälleen Pyhän Hengen äänen ja hän sai rauhan siinä, että hän oli tehnyt oikean valinnan. Eli se semmoinen paimenuuden suoja, se toimii vaan silloin, kun on siinä paimenuuden suojassa. Että se on tärkeää, että me kuunnellaan niitä hengellisiä johtajia, ketä Jumala on meille antanut. Viime viikonloppuna, kun meillä oli tässä Astu kutsun konferenssi, niin mä toin esiin täältä Efesolaiskirjeen 2. luvusta 10. jakeesta sen, kuinka sut on luotu palvelemaan Jumalaa. Täällähän sanotaan näin, että me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Kuuntele uudestaan. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Meitä on luotu palvelemaan Jumalaa. Mä muistan, kun mä uudistuin uskossa ja liityin seurakuntaan, niin yksi Raamatun jae kertoo hyvin sen mun rukouksen, mikä mulla oli aina, kun mä menin seurakuntaan ja missä tahansa mä, Roomalaiskirje 1 ja 11, ja sitten mä jatkan vielä jakeen 12. Sillä minä ikävöitsen teitä nähdä, voidakseni antaa teille jonkun hengellisen lahjan, että te vahvistuisitte. Se on, että me yhdessä ollessamme virkistyisimme yhteisestä uskostamme teidän ja minun. Ja tämä oli se mun rukous, että Jumala, että anna mun viedä sun siunaus seurakuntaan. Että missä sä haluat mua tänään käyttää, kun mä menen seurakuntaan. Ja se on ollut aina mun rukous. Niin kun mä oon aina halunnut nähdä, että seurakunta voi rakentua ja kasvaa ja voida hyvin. Ja missä vaan mä voin osaltani olla siinä niin kun, palvelemassa, niin mä teen sen enemmän kuin mielelläni kaikessa, missä mua tarvitaan. Jumala antaa jokaiselle paikallisseurakunnalle päämäärän, eli sen täsmänäyn ja täsmästrategian, kuinka saavuttaa se alue ja kohderyhmä, mihin se paikallisseurakunta on asetettu palvelemaan sitä yhteisöä, jolla alueella seurakunta toimii. Ja tämä siksi, jotta seurakunta voi niin kuin saavuttaa sen alueen Jeesukselle ja tehdä heistä opetuslapsia Jeesuksen antaman lähetyskäskyn mukaisesti. Herra tietää, minkälaisia ihmisiä ja minkälaisia lahjoja ja minkälaisia taitoja tarvitaan sen alueen niin kuin saavuttamiselle Jeesukselle. Ja Jeesus itse valitsee sinut siihen seurakuntaan, siihen tehtävään. Mun mielestä se on valtavan rohkaisevaa. Eli Johannes 15:6 siitä alku sanoo, Jeesus sanoo, että te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Eli tämä on Jeesuksen niin kuin osuus ja sitten sun osuus on sanoa kyllä Jeesus, että mä teen sen. Tässä mä olen. Täytä ja käytä. Nämä kaksi tarvitaan, niin sitten voi sen tehtävän toteuttaa. Mä muistan aikanaan yksi mentori sanoi mulle, hän itse asiassa profetoi mulle ja siinä profetian keskellä hän sanoi, että jos henki ei liiku seurakunnan keskellä, niin katso kuka ei ole paikallaan palvelemassa ja laita hänet paikalleen. Ja mä vuosien varrella havainnut näin olevan. Mä viittasin jossain puheessa, niin varmaan siinä ensimmäisessä puheessa taisin viitata siihen, kuinka me suomalaiset, nyt Astu kutsun konferenssissa, kuinka me suomalaiset ollaan kovin arkoja itsessämme. Ja me ollaan kovin ihmispelkoisia helposti, ja kai sitä löytyy muistakin kansoista, että ei me siinä ehkä ihan poikkeus olla. Niin se on ollut yksi semmoinen iso haaste, että Jumala on puhunut sydämille asioita, mutta sitten arkaillaan
tuoda niitä asioita, että ehkä se ei olekaan Herra, että en mä uskalla, en mä voi. Mutta silloin me estetään se, mitä Pyhä Henki haluaa tuoda sen seurakunnan keskelle. Ja siksi mä haluan rohkaista sua, että niin kuin jos Jumala on antanut sun sydämelle vaikka joku 100 paikan tai jonkun ajatuksen, ja sä ajattelet seurakuntaa, mihin sä oot menossa, ja sä ajattelet, että voi miten niin kuin sykkii se sydän, niin mä uskon, että se on sille seurakunnalle. Jumala on antanut sulle niin kuin ajatuksen sille seurakunnalle. Tai jos sä niin kuin haaveilet, että voi että mä haluaisin mennä moppaamaan seurakunnan lattiaa, mä uskon, että se on Herra, joka sen on tehnyt. Että hän niin kuin, näin hän toimii, koska silloin kun Jumala puhuu ja antaa, niin se tuo sen ilon. Siinä on se Jumalan sydämen syke. Eli mä haluan niin kuin rohkaista, että ole rohkea siinä. Älä odota, että joku tulee aina pyytämään, vaan mene ja kysy, että miten mä voin auttaa. Tai mulle tuli tämmöinen ajatus, voisinko mä tehdä tämän? Ja mä oon ollut aina semmoinen, että kun mä näen jossain jonkun tarpeen ja mä huomaan, että kukaan ei sitä tee, niin mä menen heti sanoa, että hei, saanko mä tehdä? Voinko mä toteuttaa? Tai sitten mä teen, jos mä näen, että se on niin kuin mahdollista ilman. Mutta joo. Että on niin kuin, kun me kaikki tullaan paikalle ja palvellaan paikallaan vapaasti ja kaikissa niissä lahjoissa, mitä Jumala on meille antanut, niin silloin Pyhä Henki pääsee liikkumaan vapaasti ja toimimaan monipuolisesti. Se, että tänä päivänä paljon vielä, se on onneksi murtumassa, mä oon siitä tosi kiitollinen, mutta se, että vielä on paljon sitä, että semmoista perinteistä niin kuin mallia seurakunnassa, että pastori tekee kaiken ja muut tulee vaan valmiille pöydälle, mutta ei se oikeasti, niin kuin, se on lähtenyt sieltä keskiajalta, kun pimeätä aikaa, kun nostettiin niin kuin pastori yli kaiken muun ja seurakunnan tehtävä oli vain olla hiljaa paikallaan, eikä saanut edes lukea Raamattua. Onneksi ne on murtunut jo pois, mutta että siellä on vielä tämmöisiä vanhoja jäänteitä. Mä uskon, että jos me katsotaan Raamattua, niin miten seurakunta toimii, oli se, että kaikki tekivät yhdessä niin kuin samaan päämäärään. Ihan niin kuin siinä purjeveneessä jokaista tarvittiin, että se vene menee turvallisesti, niin samalla tavalla tarvitaan toisiamme. Jumala kutsuu sinua palvelemaan lahjoilla hänen seurakuntaan. Mä uskon, että sä et ole täällä sattumalta. Mä todella rukoilen, että Jumala tuo oikeat ihmiset, ihan täsmästi oikeat ihmiset tänään. Että sä tiedät, Herra, kelle sä haluat tämän sanan tänään tuoda. Ja se, että niin kuin mä tuossa alussa toin esiin sen, että nyt on, niin kuin Jumala puhui jo vuoden alussa siitä, että on sadon vuosi. Se oli heti vuoden ensimmäisenä päivänä, hän sanoi, on sadon vuosi. Ja muutaman päivän päästä siitä hän antoi unen, että sato tulee niin nopeasti sisään, että me tullaan yllättyä. Ja hän rakastaa ihmistä. Hän on kuollut jokaisen puolesta. Hän on tuomassa sadon sisään. Ja meitä tarvitaan. Mä oon törmännyt paljon siihen, että silloin kun 2017 Jumala puhui siitä, että liike-elämän ihmiset, hän haluaa siunata Suomen liike-elämän ihmisiä ja pelastaa heidät. Ja hän haluaa siunata Suomen taloutta. Ja monet sanoo, että ei mulla ole näky liike-elämän ihmisistä. Ja mä ajattelin, että miten ihminen voi sanoa niin? Koska jos me katsotaan ympärille, me nähdään, että jokainen ihminen tarvitsee pelastusta. Ja mitä se tarkoittaa? Me pitää ymmärtää se, että oli se mikä kohderyhmä tahansa, niin ne ihmiset, siellä on ihminen, josta on kyse. Ei ole kyse siitä, mitä hän tekee tai ei tee, vaan siinä on kyse ihmisestä ja hänen pelastuksesta. Ja liike-elämän ihmisten tavoittamisessa on kyse siitä, että se sisältää erilaisia ihmisiä. Se päällisin puolin kaikki voi näyttää hyvältä ja kaikki voi ollakin hyvin. Mutta on tietyt perusasiat, joita jokainen tarvitsee. Jokaisen ihmisen sydämessä on Jumala kaipu, jonka Jumala on laittanut. Ja se täyttyy ja tyydyttyy vasta, kun suhde Jeesuksen kanssa on kunnossa. Ja kun mennään tälle tasolle, kun mennään iankaikkisuustasolle, niin silloin ei ole enää kyse, mitä joku tekee työkseen tai ei tee, vaan kyse on sielusta. Ja tämä meidän pitää ymmärtää aina. Että jo pelkästään se sielun pelastuminen
Ja sitten jos me mietitään sitä, että me viedään niin kuin evankeliumi, eli ilosanoma. Evankeliumi tarkoittaa ilosanoma. Me viedään ilosanoma, me viedään pelastussanoma ihmisille, kaikille. Niin sen lisäksi, että jos me katsotaan ihan liike-elämän ihmisiä, niin he on ihan samojen asioiden edessä kamppailemaan kuin kaikki muutkin. Siellä on taloudelliset vaikeudet, siellä on päihdeongelmat, siellä on rikkinäiset kodit, siellä on ahdistukset, siellä on masennukset, siellä on sairaudet, siellä on kuolemaa. Siellä on, me ollaan juteltu monien semmoisten liike-elämän ihmisten kanssa, ne on tullut kertomaan meille elämäänsä. Kun kaikki näyttää päällisin puolin hyvältä, pitää pitää kulissit kunnossa, mutta todellisuudessa ollaan aivan siis vararikossa ja omaisuus on menossa voudin kynsiin tai on mennyt jo. Niin miettikää, mikä paine semmoisen ihmisen pinnan alla on. Ja sitten mieti, että siinä on vielä perhe. Pitäisi pitää vielä huoli perheestä. Niin mitkä taakat ihmisen harteilla on. Niin mä ajattelisin, että eikö tämä jo herätä meille hätää rukoilla heidän puolestaan ja olla heitä varten. Ja kun Jumala toi meidät tänne Westendiin ja saavuttamaan Westendiä ja Tapiolaa ja näitä ihmisiä ympärillä ja siitä laajeten sitten aina näin mukaisesti sitä myötä, kun Jumala avaa, niin nämä ihmiset tarvitsevat Jeesusta elämäänsä. He tarvitsevat sen vapauden, jonka Jeesus on ristillä voittanut. Ja he löytää sen vaan, jos me mennään ja viedään evankeliumi heille. Ja mitä se tarkoittaa, kun ihminen tulee uskoon? Sitten vasta alkaa se varsinainen työ. Eli niin kuin mä sanoin, he tarvitsevat vapautumista, eheytymistä, parantumista. He tarvitsevat rinnalla kulkijoita, ystävyyttä ja tukea pois niistä vanhoista maailmallisista elämäntavoista. He tarvitsevat tukea siinä, että kuinka ruvetaan seuraamaan Jeesusta. He tarvitsevat ystävän, joka tuo heidät seurakuntaan. He tuo ystävän, joka opettaa lukemaan raamattua, opettaa rukoilemaan. He tarvitsevat ystävän, joka on rinnalla niissä kasvukivuissa ynnä muuta. Voitko sinä ajatella olla tällainen ystävä jollekulle? Tukea jotakuta hänen, kun hän tulee uskoon, tai johdattaa uskoon ja tulla siihen rinnalle kulkemaan. Viime viikolla siunattiin Jumalan pyhiä kutsuun laajasti kutsuihin, mutta tänään mä haluan haastaa sinua ja kysyä sulta, että haluatko sinä sanoa kyllä Jeesukselle ihan evankeliumin viemisessä ja ihan tässä ystävänä olossa, opetuslapseuteen tukemisessa? Jos sä haluat, laita se pois päältä. Jos sä haluat, niin tuu tänne ja mä siunaan sua.